No niin, 150 CRF 2016 Euroopan mestaruus pyöräkuulemma. Täytyy testata vähän, että miten tää lähtee. On ainakin nämä kontrollit on varsin mielenkiintoiset tässä. Tää on tämmönen tota niinku oikee crossi tai enduropyörä, mut minikoossa. 150 nelitahti. Se on melkein kuin minikrossilla ajais, mutta sillä erotuksella, että on aito japanilainen Honda. Katoin pyörä omistajaa jo kauhean kovaa, mutta kyllä se nyt ymmärtää meinaa. Tää on kyllä sellainen pyörä, että pystyn minäkin välillä ajaa jopa kaasupohjassa. Nyt alkoi sitä vettäkin sit pikkuhiljaa tulemaan. On kyllä aika hauska pyörä. Uskaltaiskohan täällä lähteä tuo Montula käymään? Hauska pyörähän tää on näissä peltorallimerkeissäkin, että pidä vähän turun väliä, niin voi päästä sitten menemään. Aika mahtava äänimaailma kyllä näinkin pieneen pyörään. Munhan pitäisi ostaa tähänkin minicrossiksi. Siis jos ette ole ennen ollut tällaisilla enduropäivillä, niin ei kannata tulla, kun siinä voi käydä silloin, että se käy äkkiä aika kalliiksi se harrastus. Miten tässä voi olla näin paljon ruutia näin pienessä pyörässä? On se ihan järjetöntä. Älä nyt sano, että se lähti äsken ihan keulimaankin. En tiedä, olisiko tuota konetta peräti viritetty. Tuntuu, että tää kiekuu niin jotenkin ihan tosi paljon. Näissä Honda-koneissa on vissiin se Unicam. Tai siis yhden tota nokka-akseli systeemi. Ei tää mutka kyllä näy. Hauskaa, kun on pyörä, millä mäkin uskalla ajaa kovaa. Tai suorilla siis lähinnä. Alkaa vettä pikkuhiljaa tulee sen verran, että ei varmaan kameralta enää kauheasti näy, mutta äänimaailma on ainakin sit sen mukana, että Huhhuh, kyllä se nyt riittää.